niin kuin isoja juttuja, mihin tehdään kauheasti työtä ja sit siitä seuraa jotain suurta, jota sitten muistellaan vuosia. Mitä tässä nyt voi sanoa? Ihan mielettömän hieno tapahtuma ainakin kaikkinensa, tosi lämminhenkinen tunnelma ja oli ilo olla tässä mukana. Olin tosi iloinen, että pääsee laulajan kanssa tekemään tämmöistä yhteistyötä. En mä silloin vielä tajunnut, että tästä voisi tulla joku näin isokin juttu. Niin se oli kiinnostavaa katsoa, että miten he näihin tekstien asettamiin haasteisiin sitten suhtautuvat nämä säveltäjät. Se oli semmoista rakkautta ensisilmäyksellä. Tämä koko konsepti-idea, se mikä tässä on siinä ytimessä, yhdessä tekeminen, tarinoiden kertominen. Meidän kaikki ihmisten arvomaailma, se muodostuu sen lapsena ja nuorena. Me halutaan olla mukana vaikuttamassa siihen, että luonto, muut lajit nousee oikealla arvostulla tavalla esiin siellä lastenkulttuurissa ja musiikissa. Lead-sävellyskilpailu avaa lasten ja nuorten liidille aivan uuden ulottuvuuden. Me ollaan ensimmäistä kertaa sellaisessa tilanteessa, jossa meillä on käytettävissä lapsille ja nuorille sävellettyjä liidejä. Tällainen liidin opiskelu tietysti tuo ihan valtavan määrän monenlaisia elementtejä, että se on tietysti siinä on tämä tämmöinen sosiaalinen aspekti ja se, että me opitaan koko ajan uutta ja ehkä myöskin näiden uusien modernimpien kirjoitustyylien kautta me opetaan lukemaan sellaista uutta tekstuuria. Mutta sitten tietysti myös, että pitkäjänteistä työtä ja tämmöinen kilpailu, esimerkiksi siihen valmistautuminen, niin sehän on valtavan palkitsevaa sekä meille opettajille että oppilaille, että siinä mennään portaittain eteenpäin ja koko ajan löydetään jotakin vielä uutta kulmaa, keskustellaan näistä teksteistä ja yhdessä jotenkin luodaan sitä semmoista taikaympäristöä siihen kappaleen ympärille. Ja siellä on hyvin tämmöistä klassistyyppistä tyyliin Malmsteeni lasten laulua. Mutta sitten on ihan tämmöistä modernia kokeellista, joka ei ole teknisesti vaikeaa, mutta se vaatii heittäytymistä ja uskallusta. Kappaleet ei ole mitään helppoja, että tämmöinen nykymusiikki, niin sitä täytyy lähestyä vähän ehkä eri tavalla vielä kuin mitä me ollaan totuttu lähestymään laulumusiikkia ja lead-musiikkia, että pitää olla hirveästi rohkeutta ja luovuutta ja jotenkin semmoista hyvin avointa lähestymiskykyä tällaiseen musiikkiin ja tällaiseen tapaan esittää. Eikä mitään etanoita. Ensin lauloi Peipponen ja käki kukahteli uhkajakin. Pianistin ja lead-laulajan välillä on semmoinen mun mielestä tosi semmoinen tärkeä vähän niin kuin telepatia. Ja sitä kautta niin kuin pystyy kuuntelemaan tosi paljon sitä pianistia, että tekeekö se on tosi hiljaisesti, että laulan mäkin vähän hiljemmalla äänellä vai teekö mä sitten tosi paljon niin kuin fortella, jos se pianisti lähtee eteenpäin tosi paljon niin kuin kovalla äänellä. Jos mä muistelen vuotta 2016, kun me Marjukan kanssa huomattiin, että me opetetaan lapsille liidiä, niin tuntuu aivan uskomattomalta, että me ollaan tultu tähän pisteeseen. Silloin tämä pomppiva vieteri lähtis niitylle Koska silloin lapsille ja nuorille ei ollut vielä mitään lead-ohjelmistoa. Ja nyt me ollaan siinä pisteessä, että lasten ja nuorten liidiä opetetaan yli 15 musiikkioppilaitoksessa eri puolilla Suomea. Nyt sitten jäädään odottamaan innolla sitä sävellyskilpailun sävellyksistä tehtyä julkaisua myöskin, joka on tulossa. Eräs kollegamme kauniisti sanoi, lead on ystävyyttä. Sen olette varmasti aistineet kanssamme tänään. Leadien äärellä myös opitaan taitoja, lumotaan esiin yhdessä kuviteltuja maailmoita, onnistutaan ja kukoistetaan, voitetaan jännittäviä ja haastavia tilanteita. Avainsana on yhdessä. Meillä on semmoinen vähän niin kuin lead-buumi nyt Suomessa, että meillä on aikuisten lead ja meillä on paljon lead-kisoja täällä ja
Ja nyt meillä on tämä Lastenlied on voimissaan, niin jotenkin Lied on nyt semmoinen kasvava voimavara meillä myöskin tässä klassisen musiikin kentällä. Et kyllä mä oon ihan niin kuin sitä mieltä, että kyllä tämmöinen Lied-musiikki niin kuin pelastaa maailmaa.